Minkälaisilla fiiliksillä? No nyt on loistavat fiilikset. Pitkään kiusas, mutta pitkään jos palkittiin taas. Nytkö lähti aamuhiekat silmistä? Kyllä, nyt lähti. Uudestaan. Tuli! Sieltä se tuli! Otetaan mitta. Tänään on kuhapilkkipäivä ja tuotiin asiakkaita järvelle. Katsotaan miltä näyttää, kun pilkitään kuhaa. Totta kai jälle tultiin Snowdogin moottoriteillä. Silloin on mukava taivaltaa vähän pidempikin matka. Ja sitten vaan laitetaan reijät isännille ja jakkaralla mukava istuskella. Marko, millä fiiliksillä? Odottavat fiilikset. Nyt on he esittelys meidän uusi kalastusopas, Kauraoja Ville. Miltä elämä näyttää? Ei vois paremmas näyttää. Komia on sää, mukavia ihmisiä, kuhaa on ruvennut tulemaan ja hienoa. Meinaisko sulla jännittää, että jos ei kalaa tukkaa? Mitä opas tekee silloin, jos ei kalaa tukkaa? Ai sitä aina tulee, mutta ei sitä saa luvata. Ei sitä saa mennä lupaamaan. Mutta oli tuossa nyt puolet tuntia 40 minuuttia hiljasta. Kun miettii, että kuinka paljon joudutaan etsiä paikkaa. Mutta hienoa. Nyt rupeaa tulee tapahtumia ja kokeillaan tästä pari tuntia. Ja sit käydään syömässä ja katsotaan iltapäiväsyönti uudestaan. Hei, sieltä tuli taas. Kaksi! Pakko mennä kuvaamaan! Se on oikein hukassus. Pentti, millä fiiliksillä? Hyvä fiilis. Nyt on niinku aamu hiekat varissu. Joo, kuhan sain. Kyllä. Pentti käyttää tästä tosiaan kaikuluotainta apuna ja Hummingbirdin Helix 7 siitä on kiva seurata. Pilkin liikkeitä ja kalan näkee varmaan aika tarkasti. Joo, se näkee sieltä usein. Kuka oli se? Nyt on hyvä! Kato! Raaka arska! Tässä on päivä. Päivän pohja, että... Joo, nää on kyllä niin luinen leuka. Ei, tässä on vielä päästä. 35. Mies on naapurireikäisiä siihen alle. Ja täältä Jyväskylän mies. Nyt ollaan... Miten kun Harri tuli viereen, niin taas vaatteli. Eikö päästä vielä 40? Ei ihan. 41. Sieltä se tuli. Siinä on päivän ensimmäinen mittakala ja ei muuta kuin taju pois ja verestys. Miltä se tuntuu? Kuhakorhosesta ei huonolle. Kattokaa mikä kuha! Hei! Sieltä tuli oikein mölli! Yes. Tää on niinku kuha! Voi hyvää päivää! Se kiusas! Nyt ei tarvi mittaa. Sieltä se vaan tuli. Minkälaisilla fiiliksillä? No nyt on loistavat fiilikset. Pitkään kiusas, mutta pitkään jos palkittiin taas. Nytkö lähti aamuhiekat silmistä? Kyllä, nyt lähti. Hieno homma, onnittelut. Ei tarvi mitata tänne. Paljonko mentiin kärkeen? Se on 49. 49 senttiä. Siitä. Hyppelä joudutaan aina töihin. Tätä on kuhankalastus parhaimmillaan. Sitten vaan nopea verestys ja tainnutus. Se oli pitkään kohta alla. Siinä on kuhalla malli. Jatkat vaan. Ja siellä.
Kyllä! Kuhan tuli! Tuli, tuli! Kaikki on saanut! Reissun pieni, mutta kuha kuiteskin. Kuha kuiteskin, mutta tollain se nyt nousee. Kaikuluotaimessa. Mitäs me tänään syödään? Nyt on aika sikamaista toimintaa. Pulle, porkki, sitten tommos, milloin mä haluan, niin melko rasvapitoista grillikylkeä siihen, sit jos niinku tuntuu, että on ihan laihdutusruokaa. Sitten on aurajuusto, tippi. Meikäläisen makuun valkosipulidippi, että jos joku tykkää valkosipulista, niin siinä pitäisi maistua se sitten oikein kunnolla. Sitten voi laittaa sekaa punasipulia, salaattia ja on mennyt sitten Amerikan ystäville tuommoista hampurilaista dressinkiä siihen. Ja tota noin, niin paahdetaan leivät, täällä on vähän juustoa ja tuon tuleva kinkkuukin välissä, ettei tuo ne ihan vihannesta syömiseksi, niin mä luulen, että pari tämmöistä tinttaa, niin rupeaa olemaan vatta täynnä. Ja luonto tekee tämän ruokatauon, kuhasyönti vähän hiljeni. Nyt syödään me, mutta on harvinainen reissu. Joka äijä on saanut kuha jäälle. Että ei tarvi oppaiden välttämättä kävellä kotiin. No vanhempi kalastusopas tällain tuo aamulla. Oliko yhtään semmonen olo, että mitähän tästä päivästä tulee? No sanotaan, että kyllä aika luottavainen olo oli että toi. Mutta sanotaan näin, että en välttämättä olisi antanut takuuta aamulla, että kaikki saa kuhaa, että on kyllä oikein hyvä päivä ollut tähän mennessä. Näin se menee, välillä luonto yllättää ja keli on ollut tämmönen vähän tuhununen, onko se kuhalle hyvä? On se, tää on ihan loistava keli kuhalle. Auringonpaiste ei koskaan oikein kauhean hyvä ole, että toi ihan mainio keli tähän on. Juuri näin. No millä aseilla loppupäivää sitten, kun on syöty, niin? Mä vähän epäin, kun tuossa vähän hiljeni, niin me tehdään pisto tuossa tällä porukalla, niin paljon väkeä, niin käydään yksi toinen paikka. Me nähdään aika nopeasti, onko siinä kalaa. Jos ei, me palataan vielä sitten hetkeksi tuohon, missä oli kalaa. Tämmöinen on suunnitelma. Juuri näin, kiitoksia. Tällaista leirielämää, eli meitä vieraita retkikunta 11 henkeä ja kaikki liikkuu turvallisesti jäillä Snow Dogin kyydissä. Ja hei, tuus tähän päivän suuri kuha 50 senttiä. Vieläkö kädet tärisee? Käden vähän vapisee ja veressä on kädet, että huomatta taistelu oli kovaa, mutta venäläisarmeija sai sen ylös. Juuri näin. Ja nyt seuraavaan lähdetään jahtaamaan. Oikein meininki. Ruokatauko on nyt ansaittu, että onnittelut vielä. Kiitos, kiitos. Eipä taskuun. Siitä avataan se sormuilla. Sitten käydään heinettä kinkkuun. Täällä on tämmönen niinku lisukepala. Näitä on sit lisää. Tossa on sitä grillikylkeä. Kuten näkyy, niin hänessä on vähän rasvaa. Ja täällä on sit tämmöstä pullekorkkiä. Tää lähtee. Ja tätä on sit lisää, kun saadaan lämmitettyä. Tää on tämmöstä kosteet ja muheeta, niin sitä siinä väliin. Siinä on punasipuli, kannattaa antaa hyvä säväri. Tossa on aurajuustotippi, se on aika aurajuustosta. Tuota. Mitä sä kieltä livoit? Mä haastattelen ekaan purasun jälkeen sit. Onks tälle eväälle nimi? Eumeri Elisaari. Selvä. Sitten lähtee siihen Hensperin Samiin. Mikä on se grillit huurussa hommoni. Teidän pitää ilmoittaa Eumeri omaa grilliä. Nälkä on paras mauste. Älä muuta sano. On hyvä. Raitis kuluka elintä. Masut alkaa olla niin sanotusti täynnä. Ja Harrin neuvoilla tehdään yksi pikapisto tohon sivuun ja katsotaan, onko siellä. Jos ei, niin sitten tullaan takaisin. Mun on pakko Korhosen Penttiä pikkasen jututtaa. Tää on Pentti sun 20. reissu Merikarvialle. Mikä sut Merikarvialle tuo aina takaisin? Kyllä se on tää kala ja raikas luonnossa liikkuminen ja hyvät ystävät. Juuri näin. Pienistä asioista ne isoiksi koostuu. Mitä Ari
miettii merikarviasta, eumeristä. Sitä samaa kuin tähänkin asti. Mukavaa seuraa ja ensimmäinen kuha pilkillä. Varmaan kolmas kala pilkillä koskaan. Elikkä päivässä on opittu paljon uutta. Aina kannattaa ajatella se niin, että jos illalla menee maate, niin pitäisi olla jotain oppinut, jotain uutta. Juuri näin. Tänään on oppinut pilkki. Hieno homma, hieno homma. Tää on pilkkimistä parhaillaan. Siinä voidaan käyttää kaikuluotainta. Pentti ei tarvi kaikuluotainta. Sillä on semmonen vakaa käsi. Ja... miltä elämä maistuu? Aivan loistava. Näyttää työpäivä. Varmasti. Siinä pysyy mieli virkeänä, kun tärppi voi tulla milloin vaan. Jokainen on saanut kala ja nyt on palkintoja ja on aika ja eniten kuhia tänään ei saanut. Toinen se perä. No niin ja aplodit Pentille. Siitä saat sen vapan kanssa sen pilkin. Onko sanottava, mihin perustuu se armoton kuhakäsi? Siihen on kuule kalahimo. Ja sitten päivä isoin. Mikko! Siitä saa paina ja kuhasetin ja nyt pääsit tekemään lisälitisöä. No niin. Kolmella sanalla, miltä se tuntui ja miten se nappasi? Aivan uskomaton taistelu.